No niin, hyvää huomenta kaikille tämän aamukahvin äärelle tulleille. Itse asiassa tänään meillä onkin aamuprunssi, koska mennään poikkeuksellisesti tuonne 10.20 asti. Meillä on myös varattu sit normaalia enemmän keskusteluaikaa, koska ajattelemme, että tämä aihe saattaa herättää myös paljon kysymyksiä ja keskustelua. Eli tämän aamukahvin aiheena on RT-kortistossa uutta 2023. Me pureudutaan erityisesti tuohon RT103546 puukerrostalohankkeen erityispiirteet uuteen julkaistuun ohjekorttiin, mutta kuullaan myös tietoisku muusta uudesta sisällöstä ja työn alla olevasta. Ja minun nimeni on Jaana Mattilainen, tulen rakennustiedosta ja lämpimästi tervetuloa kaikille nyt rakennustiedon puolesta. Tilaisuus tallennetaan ja me pyritään viemään se verkkosivuille tuossa heti toivottavasti maanantaina, mutta jos on pieniä viiveitä, niin sitten alkuviikon aikana viimeistään ja lähetetään teille sitten, kun se on sieltä löydettävissä, niin myös kaikille ilmoittautuneille linkki siihen tallenteeseen. Ja meillä on ensimmäinen puheenvuoro tulee meiltä rakennustiedosta tuotepäällikkö Ira Lampeen. Kertoo siitä, miten me on käsitelty teollista puurakentamista osana RT-kortistoa ja taustoittaa tätä uuden RT-ohjekortin tekemistä, tarvetta ja kertoo myös sen tekemisen vaiheista ja me on saatu siihen rahoitusta ympäristöministeriöltä, mikä on tosi hieno juttu ja halutaan kiittää siitä ympäristöministeriötä. Ohjekortin käsikirjoittaja Sauli Ylinen Puutuoteteollisuus ry:stä kertoo siitä uuden ohjekortin sisällöstä, esittelee sen. Ja sitten meillä on varattu aikaa keskustelulle tästä aiheesta ylipäänsä ja teollisen puurakentamisen tietotarpeista. Me kuullaan mielellämme, miten näette, että miten voimme palvella tässä asiassa alaa kaikista parhaiten. Ja sitten tulee tietoisku siitä, mitä muuta meillä on julkaistu ohjekortistossa ja mitä siellä on tulossa ja työn alla. Ja vielä lyhyesti aikaa myös muille kysymyksille. Mutta ole hyvä, Eira, nyt voisit kaapata näytön pidemmittä puhetta. Joo. Ja ottaa oman esityksen esiin. Ihan. Tässä on mikit ja kamerat ja muut. Esittäydy vielä vähän paremmin. Joo, hetki. Tuliko nyt jakoa? Tuli jakoon. Ole hyvä. Joo, kiitoksia. Eli tervetuloa omastakin puolestani kuuntelemaan tästä aiheesta teollinen puurakentaminen osana RT-kortistoa. Olen Eira Lampeen, toimin rakennustiedossa tuotepäällikkönä tilapalvelut yksikössä ja siellä suunnittelutiimissä ja sitten tässä uudessa ohjekorttihankkeessa ollut myös projektipäällikkönä. Taustataan ensin hieman yleisesti tähän teolliseen puurakentamiseen liittyviä näitä rakennustiedon tämänhetkisiä hankkeita, minkä jälkeen sitten puukerrostalohankkeen erityispiirteet ohjekortin käsikirjoittaja Sauli Ylinen esittelee tarkemmin kyseistä ohjekorttia. No, yleisesti niin kiinnostus ilmasto- ja ympäristöystävälliseen rakentamiseen niin on lisääntynyt ja nämä positiiviset ympäristövaikutukset onkin yksi keskeinen syy sille, miksi ylipäätänsä puusta halutaan rakentaa ja tahto puun käyttöön rakennuksen runkomateriaalina myös asuinkerrostalohankkeissa on kasvanut. Ja näitä puukerrostalohankkeita onkin toteutettu erilaisilla hankemuodoilla ja rakenneratkaisuilla varsin onnistuneesti, mutta silti puukerrostalohanke saatetaan kokea myös haastavana. Sellaisia erityispiirteitä liittyen teolliseen puukerrostalon hankkeeseen ovat muun muassa toimittajien kanssa käytävät markkinakartoitukset ja vuoropuhelut usein jo siinä hankesuunnitteluvaiheessa, standardisoinnin vähäisyys liittyen rakenne- ja liitosratkaisuihin ja tähän liittyen rakennesuunnittelun suurempi työmäärä, tiivin yhteistyön vaade eri toimijoiden kesken ja pääurakoitsijana toimivan rakennusliikkeen erilainen rooli hankkeessa ja haasteet riskien tunnistamisessa ja kokonaiskustannusten arvioinnissa. Ja tuohon suunnitteluun liittyen vielä niin teollisessa puurakentamishankkeessa niin suunnittelu on usein hyvin etupainotteista ja on tyypillistä myös, että hankkeessa kokeillaan uusia rakenteita tai muita innovatiivisia ratkaisuja ja joskus rajanveto siihen, että mikä on normaalia hankkeen suunnittelua ja mikä tuotekehitystä, niin ei olekaan selvä tai yksiselitteinen.
Rakennustiedossa on tunnistettu tarve teollista puurakentamista koskeville hankkeille. Ja nyt tässä, mitä meillä on näitä hankkeita ollut, niin on ollut tehtäväluetteloselvitys teollisen puurakentamisen erityispiirteistä ja sitten tämä RTO-ohjekortti puukerrostalohankkeen erityispiirteistä. Ja tuosta, mihinkä Jaana jo viittasikin, niin tähän rahoitukseen, niin sekä tämä ohjekortti RT103546 puukerrostalohankkeen erityispiirteet, että tämä tehtäväluetteloselvitys teollisen puurakentamisen erityispiirteistä, niin ovat molemmat hankkeena saaneet tukea ympäristöministeriön kasvua ja kehitystä puusta tukiohjelmasta. Ja tähän nappasin suoraan tämän tekstin, mistä löytyy myös tarkemmin ympäristöministeriön sivuilta. Eli tämä ympäristöministeriön puurakentamisen ohjelman kasvu- ja kehitystä puusta tukiohjelma, niin sen avulla edistetään puun käyttöä rakentamisessa myöntämällä tukea erilaisille tutkimus- ja kehityshankkeille. Ja tukiohjelmassa kohdennetaan tukea valittuihin alan teemoihin sekä aktivoidaan sidosryhmiä ja kannustetaan uusia toimijoita. Tavoitteena on saavuttaa avustettavien hankkeiden myötä laaja vaikuttavuus alan kasvun vauhdittamiseksi ja rahoitusta myönnetään yhteensä enintään 5 miljoonaa euroa. Ja nämä kasvu- ja kehitystä puusta tukiohjelman hankkeiden tiedot ja raportit, ne löytyy puutuoteteollisuuden ylläpitämästä hankeportaalista. Ja niitä voi siellä käydä katsomassakin. Ja sitten näistä itse hankkeista, niin ensimmäisenä esittelen tätä tehtäväluetteloselvitystä. Yleisesti niin kuin tehtäväluettelot, niin ne on sopimusten liitteitä, joiden avulla kuvataan hankkeen johtamiseen, suunnitteluun tai työmaavalvontaan liittyviä tehtäviä. Ja tässä kyseisessä tehtäväluetteloselvitystyössä niin kartoitettiin asiantuntijahaastatteluin olemassa olevien tehtäväluetteloiden soveltuvuus puukerrostalohankkeisiin ja myös tarve uusille tehtäväluetteloille teolliseen puurakentamiseen liittyen. Ja ennen kuin mennään noihin johtopäätöksiin, niin vielä näistä tehtäväluetteloista sen verran, että ne on vakiinnuttaneet paikkansa suunnittelijoiden ja tilaajien keskuudessa ja myös tässä, ketä nyt haastateltiin, niin lähes kaikki heistä niin myös käytti tehtäväluetteloita jollain laajuudella työssään. Tämän tehtäväluetteloselvityksen laati Sauli Ylinen ja työ toteutettiin vuonna 2022, eli viime vuoden aikana. Ja havainnot haastatteluista ja jatkotoimenpidesuosituksista niin käsiteltiin tässä TK440 teollisen puuasuinkerrostalon hankkeen kokonaiskuvaustoimikunnassa, mikä on se toimikunta, joka teki myös tämän puukerrostalon hankkeen erityispiirteet ohjekortin. Ja niistä selvitystyön johtopäätöksistä, niin tehtäväluettelot teollisesta puurakentamisesta, niin ne vakioisivat käytäntöjä ja ohjaisivat prosesseja lisäten puurakentamisen laadukkuutta viestinnällisesti teolliseen puukerrostalon rakentamiseen keskittyvät tehtäväluettelot lisäisivät puurakentamisen merkitystä. Ja puurakentamisen toimintamallien kehitys, vakiointi, dokumentaatio, ne vaativat merkittävästi työtä sekä uusien asiakirjojen laatimisen muodossa että vanhojen päivittämisen osalta. Ja tässä selvityksessä esitetään 3 uutta tehtäväluetteloa ja myös yleistä päivitystä olemassa oleviin tehtäväluetteloihin, mitä rakennustiedoilla nyt on. Ja tämä tarve teollista puurakentamista tukevista tuotteista tunnistetaan rakennustiedossa. Nämä tehtäväluetteloaiheet ovat tällä hetkellä meillä selvityksessä, että mitkä niistä, millä aikataululla, millä aiherajauksella ja niin edelleen niistä sitten tultaisiin ottamaan tuotantoon. Eli siltä osin tämä työ on vielä meillä kesken ja jatkuu rakennustiedossa. Sitten tästä uudesta ohjekortista ennen kuin päästän Saulia sitä esittelemään, niin tämän hankkeen tavoitteita oli muun muassa teollisen puuasuinkerrostalon rakentamisprosessin erityispiirteiden kuvaaminen, käytäntöjen kokoaminen tiiviiksi ja helposti hyödynnettäväksi ohjekortiksi. Haluttiin madaltaa rakennuttajien kynnystä tarkastella teollista puurakentamista yhtenä tilanhankinnan toteutuksen mahdollisuutena jo hankesuunnitteluvaiheessa ja tarjota työkalu
hankkeen riskien tunnistamiselle ja kokonaiskustannusten arvioinnille. Et osaltaan tämä ohjekortti viestii puun käytön merkityksen kasvamisesta ja lisäksi mahdollistaa toimintojen ja käytänteen vakiointia ja monistettavuutta. Käyttäjäryhmiä, niin rakennuttajat, tilaajat, muut hankkeeseen osallistuvat suunnittelijat, urakoitsijat. Ihan. Ja tämän ohjekortin laati Sauli Ylisen käsikirjoituksen pohjalta rakennustietosäätiön asettama toimikunta, joka tuossa aikaisemmin tulikin jo mainittu, eli TK440 teollisen puuason kerrostalohankkeen kokonaiskuvaus. Toimikuntatyö me aloitettiin viime keväänä ja lausunnoilla ohjekortti kävi tuossa syksyllä ja nyt sitten helmikuun lopussa niin julkaistiin valmis ohjekortti RT103546 kerrostalohankkeen erityispiirteet. Ja tämä uusi ohjekortti löytyy nyt tällä hetkellä tuolta RT-tietoväylästä. Ja oikeastaan tässä vaiheessa me siirränkin sitten Sauli sinulle puheenvuoroni. Eli Sauli Ylinen jatkaa. No, kiitokset Eera hyvästä kattavasta pohjustuksesta. Näkyykö tämä? Näkyy hienosti. Joo, ei mitään. Käydään lyhyesti ohjekortti sisällöltä läpi. Allekirjoittanut Sauli Ylinen ja johtavan asiantuntijan puutuoteteollisuus ry:ssä. Katoin osallistujalista, joka on kuuntelemassa tätä aamukahvitilaisuutta ja mukava nähdä paljon tuttuja nimiä. Hyvä, että aihe kiinnostaa. Ehkä ennen kuin hypätään noihin otsakkeisiin ja sisältöön, mikä puukerrostalohankkeen erityispiirteet kortissa on, niin kun teollista puukerrostalorakentamista ei vielä ole ollut tämmöistä yleiskuvausta kautta ohjekorttia, oppikirjoja aiheesta on ollut aikaisemmin. Itse asiassa siinä hankkeen alussa oli aika iso rajaus ja vielä lausuntokierroksen jälkeenkin oli iso rajaus sitä, että saatiin tiivistettyä tätä niin kuin sisältöä, eli tietotarpeita ja asioita, mitä haluttiin esittää, oli ihan valtavasti. Ja lautakunnan näkemyksen mukaan tässä on nyt ne keskeisimmät asiat, mitä tulee käsitellä, että saataisiin hyvä tietopaketti siihen, että mitä puukerrostalohankkeeseen ryhtyvän kannattaisi käsitellä omassa hankkeessaan. Toinen, ennen kuin hypätään tuonne varsinaiseen sisältöön, niin toisena kantavana teemana on, että käsitellään talonrakennushankkeen kulkuohjekorttisarjan kautta, eli tässä niin kuin hyvin tiiviissä ja hyvin rakennetussa ohjekorttisarjassa käsitellään hankkeen keskeisimmät asiat aikataulusta, hankemuodoista, riskienhallinnasta ja näin poispäin, niin on pyritty niitä kortteja vasten peilaamaan, mitkä ne erityispiirteet puukerrostalohankkeessa on, ja tämän lisäksi on sitten otettu kokonaisuuteen, niin kuin tuossa sisällöluettelossa näkyy, niin sitten sopimus ja suunnittelu asioita ja sitten loppuun otettu vielä yleistä kuvausta aiheesta, miten teollinen valmistaminen ja työmaatoiminnot eroaa verrattuna tietyltä osin sitten perinteiseen rakentamiseen. Mutta tähän ohjekortin niin kuin johdannosta ja sisällöstä, niin se täytyy sanoa, että kaikki rakentaminenhan on tänä päivänä todellisuudessa hybridirakentamista. Eli kaikkiin hankkeisiin tarvitaan kaikkia materiaaleja. Mietittiin, mikä se meidän rajaus on, mihin me lähdetään tarkastelemaan tässä ohjekortissa. Ja päädyttiin, että ollaan yli 3-kerroksessa asuinkerrostalossa, jonka kantava puurunko tai kantava rungon materiaali on puu. Ja rajattiin tämä P2 ja P0 paloluokan tarkastelu, että koettiin, että tämä on nyt se relevantti sisältö, mitä tulee käsitellä. Ja tätä taustaa vasten tulee kaikki kortin sisältö käydä läpi. Pystyy soveltamaan myös niin kuin puhtaasti hybriditaloissa samoja teemoja esimerkiksi kaupallisissa asioissa, suunnitteluasioissa tulee vastaan, niin soveltuvin osin voi myös laajemmin käyttää, mutta tuota taustaa vasten tämä on tehty. Sitten ohjekortti sisältää siis kaikki puukerrostalon rakentamisen menetelmät ja materiaalit, eli tässä ei oteta siihen kantaa, tehdäänkö tilaelementtinä vai tasoelementtinä, mutta monet tämän ohjekortin esimerkit keskittyy tilaelementtirakentamiseen, kun se on tietyllä tavalla eniten tavanomaisesta poikkeava tapa
toteuttaa, joka tuo lautakunnan mielestä parhaiten esiin niitä erityispiirteitä, mitä mahdollisesti joutuu hankkeessa käsittelemään. Eli aika tämmöisiä voimakkaitakin rajauksia tietyissä mielessä on jouduttu tekemään, jotta on päästy toivottavasti selkeäseen kokonaisuuteen. Sitten ehkä tämmöisiä ominaisuuspuolen juttuja, millä on niin kuin hyvä taustottaa, eli tietysti ympäristöasiat on niin kuin oma kokonaisuuteen, mutta jos puhtaan teknisesti mietitään, niin puu kevyenä materiaalina niin mahdollistaa isompia elementtejä, on ne sitten tila- tai tasoelementtejä, mikä taas osaltaan mahdollistaa sen teollisen rakentamisen, teollisen valmistamisen. Ja tämä niin kuin pitkässä juoksussa mahdollistaa vakioinnin niin kuin, ja teollisen tuotannon kasvattamisen ja osavalmistamisen. Tällainen tuoteosakauppa on niin kuin hyvin kantava teema tässä niin kuin monelta osin. Ja tällä tavoitellaan tietysti rakennusajan lyhentämistä ja siirrettäviä, muokattavia, päivitettäviä tiloja elinkaarensa aikana. Se ehkä tästä johdannosta. Sitten jos hypätään tähän niin kuin hankkeen toteutusmuotoihin, mikä on ensimmäinen osa kokonaisuus tästä rakennushankkeen kulkuohjekorttisarjasta, niin tässä niin kuin ohjekortissa käsitellään eri hankemuotoja, mitkä niiden mahdolliset plussat ja miinukset on puukerrostalohankkeessa. Ehkä se pohjaviesti tässä vaiheessa on, että kaikki hankemuodot soveltuu puurakentamiseen, mutta se pitää hyvin tarkasti alkuvaiheessa käydä läpi, että mikä se prosessi on ja mitkä ne niin kuin teidän hankkeen kannalta soveltuvimmat toteutus- ja hankemuodot sitten on. Eli se johtaa hyvin erinäköisiin niin kuin sopimusmalleihin, hyvin erinäköisiin päätöksenteko- ja prosessipolkuihin riippuen, mikä se hankemalli sieltä sitten valitaan. Myös erinäköisiin vastuisiin ja tietysti kustannusjakoihin, ja tämä on niin kuin sillain peruskauraa teille, mutta se perusviesti on tässä, kun on monesti alalla kuulee puheenvuoroja, että vaan jollain tavalla voi tehdä puukerrostalon ja vaan jollain tavalla sen voi hankkia, niin lopputulos ainakin lautakunnan ja meidän mielestä ehdottomasti on se, että kaikilla keskeisillä ja normaalilla vakioituneilla toteutuksilla voi olla puukerrostalon hankkeita pystyy toteuttamaan. Mutta ne pitää huolellisesti käydä läpi ja valita se oikea hankemuoto teidän omaan hankkeensa. Sitten jos mennään seuraavaan kokonaisuuteen, eli hankkeisiin ja tai hankkeen vaiheisiin ja ositteluun. Sinänsä perusperiaate ei muutu muusta rakentamista, mutta pari tämmöistä niin kuin keskeistä nostoa. Eli nyt kun me tehdään osavalmisteita tehtaalla, tämä osittain menee tuohon aikatauluasian kanssa päällekkäin, niin jotta se pystytään tehtaalla valmistamaan se tuote pidemmälle teollisesti kuin ehkä joissain muissa tuotantotapoissa perinteisesti on otettu, niin meidän pitää pystyä tekemään se suunnitteluaineisto aikaisemmin ja pidemmälle ehkä tavanomaiseen hanketapaan verrattuna etupainotteisemmin, jotta tämän niin kuin tuoteosavalmistuksen hankintojen aikataulutus ja tuotantosuunnittelun aikataulutus on mahdollista ja palvelee sitä koko hankkeen vaiheistus. Ja varsinaisesti, jos mennään tähän perinteiseen niin kuin hankemalliin ehdotussuunnitteluun ja siitä eteenpäin, niin sinne ei varsinaisesti tarvitse tehdä niin kuin uusia vaiheita, mutta tämä tuotantosuunnitteluvaihe ja elementtisuunnitteluvaihe pitää ehdottomasti nostaa sieltä esiin ja aikatauluttaa omana keskeisenä vaiheenaan. Ja tämä, tietysti kun tämä on prosessin kaltainen muutos, niin vaikuttaa sitten jo suunnittelusopimuksiin ja koko hankkeen resursointiin ja leikkaa läpi sen koko hankepainon. Ja tämä pätee niin kuin havaintona kaikkeen teolliseen valmistamiseen, ei pelkästään puukerrostalon rakentamiseen. Eli tämän niin kuin huomiointi, että kuka tekee mitä, miten yhteensovitus toteutetaan, miten varmistutaan suunnitelmien oikea-aikaisuudesta, ajan tasaisuudesta. Tämä on niin kuin yhtenä asiana. Sitten oma niin kuin aikataulutettava asiansa tässä niin kuin vaiheistuksessa niin on tavallaan itsestäänselvä asia, mallikappaleet ja mallisuoritukset, mitä on aina tehty ja maailman sivun. Mutta on prosessikaltaisesti, jos mennään tehtaalle valmistamaan mallikappale, niin jos sen mallikappaleen on tarkoitus toimia vaan laadunvarmistustoimenpiteenä, niin silloinhan se voidaan esimerkiksi katselmoida vasta kun elementtituotanto on alkamassa. Mutta jos meillä onkin tarkoitus, että sitä mallikappaletta käytetään suunnittelun apuna ja prosessin ohjaamisessa,
niin sitten jos meillä joillakin tarvikkeilla ja tuotteilla voi olla vaikka 10-12 viikkoon toimitusaikaa, jos me katsotaan, että mallikatselmuksessa tehdään vaikka jotain suunnitteluratkaisuja, niin jotta ne pystytään ne suunnittelut käydä suunnitteluryhmän kanssa läpi hyväksymään, viemään suunnitelmiin päivittäin, otetaan se uusien tuotteiden hankinta-aika huomioon, vaihdetaan vaikka jotain tuotteita, niin itse asiassa meidän pitää useita kuukausia ennen varsinaisen tuotannon alkamista pystyä tekemään nämä mallikappaleet ja katselmukset. Ja tämä on tavallaan niin kuin hankkeen sovittava asia, että mitä näillä halutaan niin kuin tehdä, mutta taas sen aikataulun ja hankkeen vaiheiden niin kuin ymmärtäminen, että missä vaiheessa ja tässä tapauksessa hyvin aikaisessa vaiheessa, jos halutaan sitten niin kuin täysimääräinen hyöty hankkeelle, niin tulee tehdä. Ja tämä tietysti sitten johtaa tiettyihin kaupallisiin sovittaviin asioihin, tuotantovarauksiin. Kaikilla tehtäillä ei ole mahdollisuutta tehdä missään erillisessä tilassa, mitä erillisiä mallikappaleita, miten ne sopii olemassa oleviin tuotantoihin, näin poispäin. Ja tämä on tavallaan iso sovittava asia ja siitä on paljon hyötyä saatavissa, kun otetaan huomioon. Sitten jos mennään tuonne hankkeen kestoon ja aikatauluun, tästä ehkä niin kuin semmoisena isona teemana, että kun on erilaisia toimitussisältöjä, erinäköisiä hankemalleja, erinäköisiä sopimusmalleja, niin ehkä semmoisena yleisenä teemana, että mitä aikaisemmassa vaiheessa toimijat on mukana, niin sitä nopeammin se hanke yleensä saadaan vietyä. Tässä on poikkeamia, mutta tämä niin kuin yleisenä teemana ehkä varovaisesti sanottuna tästä aiheesta. Sitten toinen, mitä tuossa äskeisessä slaidissa jo käytiin läpi, niin tämä hankintojen aloittaminen tahdistaa sitä tuotantoa, että näinhän se on aina myös muussa rakentamista, ei niin kuin siltä osin poikkea, mutta ehkä se hankeaikataulu, kun niiden kaikkien tuotteiden täytyy olla, kun puhutaan nopeista tuotantoajoista joissain toteutusmalleissa, niin voi olla, että kerrostalon elementit valmistetaan kuukaudessa viiva kahdessa kuukaudessa pahimmillaan tai parhaimmillaan, niin silloin se käytännössä tarkoittaa, että käytännössä koko sen tuotannon materiaalivirta tulee olla jo hyvin alkuvaiheista hanketta siellä tehtaalla. Tätä kautta, kun sitä taas takaisin laskee sen suunnittelusopimus ja muihin päätöksentekopisteisiin, niin tämä niin kuin hankintojen tahdistava vaikutus tässä kokonaisaikataulussa on ehkä tavanomaista suurempi. Ja tämä tulee niin kuin ymmärtää ja ottaa huomioon sen aikataulun suunnittelussa. Ja tähän niin kuin aikatauluun, mitä tuossa aikaisemmissa slaidissa myös käsiteltiin, niin se valittu suunnittelu ja toteutusmalli vaikuttaa suuresti, kuka tekee mitkäkin suunnitelmat, miten yhteensovitus varmistetaan, missä tehdään mallikappaleet, niin tämän niin kuin kokonaisvaikutusaikataulu on hyvin merkittävä. Että ehkä se niin kuin perinteinen, mistä yleisesti ehkä niin kuin julkisuudessa puhutaan, että se rakentamisen aikainen aikataulu on nopeampi, niin sitä se toki oikein toteutettuna on, mutta tässä ehkä halutaan nostaa sen koko hankkeen aikataulun prosessin merkitystä, että osataan ottaa myös ne päätöksentekokohdat huomioon. Jos tulee nyt esimerkiksi rahoituspäätös ja ne hankinnat pystytään aloittamaan vasta sen jälkeen, se johtaa tiettyyn aikatauluun ja se johtaa tiettyihin varauksiin tehtaalla tai se täytyy hankeaikataulussa ja kumppaneiden kesken jotenkin muuten hallita se niin kuin tuotantoaikaan liittyvä riski ja mahdollisuus. Sitten jos mennään kustannusten muodostumiseen, niin on niin kuin selkeä niin kuin tavallaan pullonkaula tässä niin kuin nimenomaan hankekehityksen näkökulmasta, että hankkeet on aika vaikeasti vertailtavissa keskenään ja semmoisen yleisen kustannustiedon saaminen on haastavahkoa tänä päivänä. Perustuu siihen, että kun hankkeita tehdään hyvin erilaisilla hankemalleilla, hyvin erinäköisillä toimitussisältöillä, niin tämmöistä heittomerkeissä talo 80 tilastomallia, mitä perinteistä rakentamisesta löytyy pilvin pimein markkinoilta useiden eri palveluntarjoajien toimesta, niin ei ole samalla tavalla saatavissa. Tämä niin kuin johtaa siihen, että tämmöinen niin kuin alkuvaiheen tilapohjainen suunnittelu on niin kuin haastavampaa kustannusohjaus mielessä ja siinä niin kuin toimijoiden oma osaaminen korostuu sekä tilaaja- että tarjoajapuolella ja sitten markkinatilanne. Toki kun toimijoita on vähemmän kuin perinteisiä rakennusliikkeitä, niin se markkinatilanteen heilahtelut sitten vaikuttaa ehkä nopeammin myös tähän kustannuspositioiden muutokseen. Ja tähän niin kuin semmoisia keskeisiä keinoja, mitä niin kuin
kustannuksiin, niin kuin hankkeen alkuvaiheen kustannuksiin on, niin kannattaa hyödyntää erinäköisiä sopimusmalleja. Tässä nyt yhtenä esimerkkinä niin KAC-pohjainen niin kuin yhteistoimintasopimus, missä toimijoiden kanssa voidaan niin kuin tuoda sitä kustannustietoa alkuvaiheeseen. Erinäköiset markkinavuoropuhelut, keskustelutilaisuudet, niin tällaiset on sitten hyviä niin kuin perinteisen niin kuin tilapohjaisen hankelaskelman niin kuin täydentäviä palikoita, mitä kannattaa ehkä hyödyntää. Sitten jos mennään siihen varsinaiseen toteutusvaiheeseen, niin nyt kun viittasin tuossa sitä hankintojen etupainotteisuutta, niin siihen, että ne tulee normaalisti aikaisemmassa vaiheessa, niin sen niin kuin myös kustannusten realisoituminen tapahtuu lyhempänä aikana ja ehkä pikkasen enemmän alkuvaiheessa kuin perinteisessä rakentamisessa. Ja se on niin kuin hyvä tunnistaa teollisessa rakentamisessa ilmiön. Ja tämä nyt johtaa tavoitteellisesti siihen, että on lyhyempi läpimenoaika ja tehokkaampi tuotanto sitten kokonaisuuteen. Se ehkä kustannusten hallinnasta kysymys, onko minulla kuinka paljon vielä aikaa jäljellä? Sulla on ihan hyvin tässä vielä aikaa, niin kuin semmoinen reilu 5 minuuttia. Jatka vaan ihan rauhassa. Hyvä juttu. Minä vähän tiivistän loppukohde. Sitten näitä muita erityispiirteet, kortteja, niin riskien laadunhallintaan liittyen niin käydään läpi tämmöisiä keskeisiä niin kuin puuhun liittyviä, ehkä poikkeavia asioita kosteuden hallinnasta. Laadunvarmistuksen perusteista käydään niin kuin ihan tehtaan laadunvarmistusta ja siihen liittyviä niin kuin teemoja läpi, mikä ehkä poikkeaa siitä, jos työmaalla todennettaisiin niitä asioita. Ja toinen asia on sitten nämä kansalliset laatumääritteet tai tiettyjen tuotteiden laatumääritteet, eli kaikille tuotteille ei ole olemassa niin kuin CLT-näkyvä pinta, joka ei varsinaisesti ole tekninen ominaisuus, niin siinä on hyvin poikkeavia niin kuin käytänteitä eri tavarantoimittajille, että täytyy niin kuin tietyissä tuotteissa täytyy tunnistaa se, että mikä on niin kuin yleisesti speksattu ja missä on vielä niin kuin kehittyviä tuotteita ja materiaaleja, jotka tulee tunnistaa. Sitten jos mennään tuonne sopimuskappaleeseen, kappale 8, eli tämä on itse asiassa aika laaja kappale, ja haluan alleviivata, että tämän kappaleen tarkoitus ei ole ollut tulkintaohje YSEen tai tulkintaohje ryhtiin, vaan sen kappaleen tarkoitus on niin kuin nostaa esiin sellaisia sopimusehtoja, mitkä tulisi käydä tarkastuslistamaisesti läpi kaikissa hankkeissa ja käydä läpi tilaajana tai toteuttajana, että miten näihin kyseisiin asioihin kannattaisi tai tulisi huomioida. Tähän niin kuin tämä alun, mitä pyrin avaamaan tässä alkuesityksessä, niin kuin se muuttaa teollinen rakentaminen, koko rakentamisen prosessi ainakin jossain määrin, riippuen taas hankemallista ja tuotteista ja näin poispäin, niin jotta se saadaan vietyä läpi koko arvoketjun, niin sehän johtaa siihen, että tiettyjä sopimusehtoja, sopimuskäytänteitä tulee mahdollisesti tulkita eri tavalla kuin perinteisesti. Ja siellä on lueteltu ihan taulukkomaisesti ja kohtamaisesti, että missä tilanteissa kannattaa ehkä seuraaviin asioihin kiinnittää huomiota. Mutta hyvin keskeinen kappale tässä ohjekortissa, ja kannustan sen kyllä lukemaan ajatukset. Sitten jos mennään tähän niin kuin suunnittelun erityispiirteisiin, eli nyt kyseessä ei ole suunnitteluohje, eikä tämä pyri missään nimessä olemaan suunnitteluohje. Tässä ehkä pyritään nostamaan tämmöisiä erityispiirteitä, mitkä suunnittelussa kannattaa ottaa kokonaisuutta huomioon. Se käsitellään kaikkien suunnittelualojen kannalta, mitä tuossa oikeassa alareunassa on huomioitu, tiettyjä erityispiirteitä, mutta ehkä yhdistäviä tekijöitä, niin on tämä niin kuin tuoteosatoimitusten paljous ja niihin liittyvät ihan siis tekniset urakka- ja vastuurajakeskustelut, mitä kukakin suunnittelee, miten niitä kannattaisi lähestyä ja tämmöisiä yleisiä suuntaviivoja antaa siihen, että mikä esimerkiksi tehtäväluetteloiden tulkinnassa olisi niin kuin vaikka rakennesuunnittelu esimerkkinä, mistä keskusteltiin paljon, kun siellä tulee tuotteen suunnittelussa ja koko kohteen niin kuin päärakennesuunnittelijan suunnittelussa tulee tiettyä iteroitavuutta, että on niin kuin vaikea määritellä sellaista kokonaisuutta, että toinen tekee ensin työnsä ja antaa lähtötiedot ja palauttaa sitten. Ja tavallaan tällaisten niin kuin takaisinkytkentäluuppien ja yhteistoiminnan
tunnistaminen, miten se määritellään osana suunnittelusopimuksia, niin on niin kuin keskeisiä kysymyksiä prosessimielessä. Sitten tämä niin kuin yleinen niin kuin aikataulutussuunnitteluun liittyen, kun pitää tietää enemmän aikaisessa vaiheessa. Toki kun toimittajien kyvykkyys ja tuotteistus koko ajan paranee, niin tietysti se edesauttaa suunnittelijoita, on parempia valmiita lähtötietoja käytössä ja tiettyjä niin kuin valmiita sapluunoita pystyy hyödyntämään, mutta kyllä se niin kuin yhteensovitus ja sen niin kuin kokonaisuuden hallinnan kokoaminen, kun ei välttämättä ole yhtä pääurakoitsijan osapuolta, joka vaan toteuttaa sen työmaalla, niin tämän niin kuin tietyllä tavalla niin kuin suuremman monimutkaisuuden hallinta niin on niin kuin keskeinen teema tässä tunnistaa. Sitten näissä loppukappaleissa niin käsitellään tätä teollisen rakentamisen ja tehdasvalmistamisen teemaa. Tässä nyt on lueteltu tämmöisiä keskeisiä tavoitteellisia asioita, mitä teollisella tehdasvalmistuksella saavutetaan. Minkä takia RT-korttiin nyt haluttiin kirjoittaa tämmöinen yleiskappale teollisesta valmistamisesta, niin on niin kuin silmiä avaavaa, kun rakennusalan ammattilainen käy minkä tahansa tuotteen, on se märkätilaelementti tai tilaelementti tai mikä tahansa niin kuin tuotteen tehtaassa ja käydään läpi, miten linja toimii ja mitä asioita tehdään missäkin työvaiheessa ja miten niin kuin työtä saadaan tahdistettua ja näin poispäin. Sieltä niin kuin, tavallaan niin kuin ymmärtää sitä logiikkaa, millä tehdas toimii, niin ymmärtää, mitä varten tässä niin kuin ohjekortissa aikaisemmin käytyjä asioita on nostettu esiin ja minkä takia ne vaikuttaa siihen kokonaisprosessiin. On kokonaan eri asia, kenenkä ne pitää niin kuin hallita, miten niistä sopimuksellisesti suoriudutaan, mikä vaikuttaa mihinkäkin aikatauluun. Tässä ei niin kuin pyritä ottaa kantaa siihen, että kenenkä vastuulla jostain asiasta huolehtiminen on. Mutta yleisesti on hyvä tunnistaa, että tehdasvalmistaminen on erilaista kuin työmaan valmistaminen tietyiltä osin ja se johtaa niin kuin tiettyihin asioihin, jotka sitten mahdollistaa laadukkaan ja oikea-aikaisen tekemistä. Sitten työmaan osalta on myös käyty erityispiirteitä läpi, missä tietysti niin kuin asennus, kuljetus, siihen liittyvä niin kuin yhteistoiminta työmaan kanssa taas ottamatta kantaa, kuka sopimuksellisesti sitä asennusta tekee, onko se toteosatoimittaja vai pääurakoitsija vai joku alihankittu kolmas toimija. Sillä nyt ei ole merkitystä, että teknisesti tulee huomioida tiettyjä rajapintoja, tiettyjä niin kuin tahdistuksia, mitenkään välivarastot, varastoinnit on tehty. Kaikki joitain tuotteita voi asentaa kokonaan sääsuojan alla, jolloin se on ennakoitavampaa se asennus. Joitain tuotteita niin ei voi asentaa kovalla tuulella tai sateella, joka johtaa tietyn näköiseen niin kuin logiikkaan ja prosessiin sitten sen asennuksen suunnittelun osalta siellä työmaalla ja mitenkään. Mitä voi varastoida työmaalle, mitä ei voi varastoida, kuka tekee mitäkin vastaanottotoimenpiteitä missäkin vaiheessa. Tekniikka voidaan kytkeä vasta asennuksen jälkeen, kun tietyt talotekniikkatyöt on edentynyt. Mitenkä näiden osien osa vastaanotto- ja tarkistus- ja laadunvalvontatoimenpiteet tehdään. Siellä on niin kuin paljon prosessinomaisia vaiheita, mitä tulee huomioida ja käydä läpi. Ja näitä on käyty läpi tietysti kosteudenhallinta niin kuin keskeisenä isona niin kuin asennukseen liittyvänä osana. Ja sitä haluan, vaikka tässä pidin pitkän puheenvuoron asennuksesta, niin tämä työmaa erityispiirre nimenomaan keskittyy myös siihen asennuksen jälkeiseen aikaan, että miten tehdään tietyt kytkentätyöt ja mitä teemoja sieltä tulee niin kuin tunnistaa ja nostaa esiin. Että se ei suinkaan lopu siihen, kun elementit on asennettu, vaan samalla lailla kuin muussakin rakentamissa, niin ihan käyttöönottoihin ja kohteen luovutukseen ja hallinnan luovutukseen asti tulee jatkaa toimintaa ja suunnitella ihan sinne asti kokonaisuutena. Sitten ehkä loppukaneettina niin nopeasti tässä kerrostalokortissa niin käsitellään käyttöikäasioita ja ylläpitoasioita lopuksi. No, tämä nyt on peruskaura, että se on vähintään 50 vuotta se käyttöikä. Sivutaan julkisivuja ja muita pitkäaikaiskestävyysasioita lyhykäisyydessään. Ja ylläpidollisesti niin nostetaan tiettyjä teemoja esiin. Mutta kello 35, niin minä kiitän, olen avoin kysymyksiin. Joo, nyt
Kiitos Sauli ja kiitos myös Eira. Ja nyt itse asiassa Eira, jos haluat, niin voit ottaa myös kameran päälle. Meillä on varattu tässä kohtaa nimittäin aikaa kysymyksille tästä. Niin voi esittää kysymyksiä tästä juuri julkaistusta ohjekortista ja sen siinä käsitellyistä asioista, joita Sauli juuri esitteli, tai ylipäätänsä muuten vaihtaa ajatuksia nyt teollisesta rakentamisesta ja sen eteenpäin viemisestä alalla puurakentamisen, teollisella puurakentamisella. Nouseeko käsiä? Saa nostaa käden tai saa aukaista myös mikin ja kysyä ääneen. Mä voisin kysyä Sauli sellaista, kun tää me on saatu nimittäin etukäteiskysymyksiä muutamia. Ja yksi liittyy sitten siihen, että voisiko alan huiput yhdistää voimansa detalji- ja rakennetietämyksen osaamisen osalla. Ja vähän kaivattiin alalle semmoista modernisoitua PESiä, niin mitäs mieltä oletteko keskustelleet tämän kaltaisesta ajatuksesta? Joo, erinomainen kysymys ja tärkeä teema. Oli hyvä, että nostit Jaana alustuksessa PESin esiin, ja se on tuolta jo useamman vuoden takaa oleva ponnistus, mikä tähän kysymykseen on pyritty vastaamaan. Käytän nyt maksetun puheenvuoron tässä, että kaikki toimijat, jotka on kiinnostunut alan standardoinnista ja vakioinnista, niin puutuoteteollisuuden alla kokoontuu teollisen rakentamisen ryhmä, jossa keskeiset puualan toimijat yhteisesti käy läpi nimenomaan tuotekehitykseen ja standardoihin liittyviä asioita. Ja siellä pienimmillään tai siis käytännönläheisimmillään se tarkoittaa sitä, että missä tällä hetkellä kirjoitetaan hissikuulun suunnitteluun olevaa ohjetta ja on erinäköisiä tuottavuushankkeita, missä on käyty esimerkiksi viime kesänä on vakioitu CLT-tilaelementtitoimitukseen liittyviä rakenteita julkaistu siihen, mutta tämmöistä että näitä foorumeita on ja tietysti rakennustieto esimerkiksi hyvin keskeisenä yhteistyökumppanina tässä kokonaisuutena, joka koko rakennusalan laadunhallinnallista kokonaisuutta hallinnoi sitten muut materiaalit tähän liitettynä, että tämä on näiden yhteistoimintaelimien kokonaisuus, sitä työtä tehdään. Eli pidän tätä aikaa ehkä hedelmällisenä siihen, että joku 5 vuotta sitten niin aika monet toimijat kehitti omia suljettuja järjestelmiä ja ei oltu ehkä yhtä halukkaita jakamaan sitä omaa tuotekehitystä ja tietoa. Nyt on ehkä havahduttu siihen, että jos ei, tämä on helpompaa tämä tilanne, jos ei tuotteita keskenään vaihdettavissa muuta, niin tavallaan se ei mahdollista semmoista järkevää ja nopeaa kasvua. Et pidän sitä ympäristöä hedelmää, se kokonaisuus on ihan valtava, että yhdellä hankkeella ei vakioida kaikkea puurakentamisen detaliikkaa ja tuotteistusta, että se on rakennustieto on tainnut tehdä koko alalle sitä 80 vuotta ja edelleen jatketaan monien korttien saatossa tässä, se on valtava palikka, mutta ehdottomasti näin, ja yksi foorumi on se teollisen puurakennusryhmä. Ja hyvä kysymys oli Timistä, napsahti tuohon keskusteluun, ja tällä hetkellä tehdään tuotemäärittelyn nimikkeistöohjetta puutuoteteollisuuden alla, mikä on hyvin vastaavan kaltainen niin kuin P12-ohje, että ollaan vähän niin kuin tylsän kädet savessa lähestytään tätä asiaa, että ekana opitaan nimeämään samalla tavalla tuotteita. Tarkoitus on jatkaa sitten enemmän tietomallinnusohjeistuksen suuntaan sitten, kun tämä nimikkeistöohje on valmiina. Eli kyllä tätä työtä pyritään tekemään ja kaikki osapuolet, jotka siihen haluaa osallistua, enemmän kuin tervetulleita. Että tämä on valtava kansallinen ja itse asiassa eurooppalainen ponnistus, että myös siellä puolella tapahtuu tällä hetkellä paljon asioita. Mites nyt Tommi tai Eira, osaatteko sanoa, ja tuli itselle mieleen, että meillähän on nyt myös, uudistetaan parasta aikaa merkittävästi runkoryllyjä ja sisäryllyjä. Nyt niin kun, semmoinen ehkä niin kun muistutus nyt kaikille, että me ollaan siirretty jo hyvin monessa ryllissä
pelkästään sähköiseen julkaisemiseen. Eli meillä on, niin kun, jos mietin niistä, mitä RYL-palvelussa on tänä päivänä sähköisellä puolella julkaistaan, ja ne päivittyy vuosittain, joku jopa kaksi kertaa vuodessa. Niin kun InfraRYLiä ja MaaRYLiä päivitetään kahdesti vuodessa. Sitten meillä on talotekniikkarylli, kiinteistörylli, korjausrylli nyt meidän sähköisessä RYL-palvelussa. Eli niiltä osin, jos on jollain joku kirja, niin ne on kaikki vanhentunutta tietoa. Me ei enää pystytä kirjoina julkaisemaan, koska niin kun se päivitysvauhti tänä päivänä, regulaation ja ylipäätänsä nyt, jos mietitään puurakentamistakin, niin täällähän on valtavasti mennyt puurakentamisen niin kun ihan tekniikat eteenpäin ja materiaalikehitys. Eli tavallaan niin kuin sitä uudistustarvetta, ja nyt tuo rakentamislaki tuo monessa määrin myös uusia asioita huomioon otettavaksi, mutta myös energiatehokkuusdirektiivi ja monet muut regulaatioasiat. Eli se päivityssykli entisestään niin kuin nopeutuu, ja nyt me ollaan niin kuin rylleistä sisäryllejä ja runkoryllejäkin viemässä sinne sähköiseen julkaisuun, mutta siinä yhteydessä myös merkittävästi uudistetaan sisältöä. Niin nyt runkoryllihän liittyy sit myös se runkoryl, mikä meillä tänä päivänä on kirjoissa, niin silloin tavallaan kun mietitään tätä teollista puurakentamista, niin sehän on mennyt aimon arppauksen eteenpäin noista ajoista, niin miten se on siellä nyt uudistustyössä kokonaisuutena mukana? Siellähän määritellään yleiset laatuvaatimukset ja toleranssit ja nämä asiat sitten tähän niin kuin myös niin kuin runkoryllin puolelle yleisen laatuvaatimuksen. Ole hyvä, Sauli. Joo, kiitos. Sen verran voin ryllien niin kuin päästään Eera ja kumppanit vastaamaan. Niin, tulee näitä lisämäärityksiä, tulee ryllin, mitä viitattiin, että tietyissä tuotteissa ei ole pintalaatuvaatimuksia. Ja sitten näitä uusia tuotteita, niin esimerkiksi tilaelementtiä käsitellään laajemmin tulevassa ryllissä ja tulee niin kuin näiden osalta päivityksiä. Ja sitten yksi tämmöinen keskeinen teema, mitä siellä myös on pohdittu, niin on paljon tämmöisiä mahdollisesti yleistyviä tulevia insinööripuutuotteita, mitä ei vielä laajasti käytetä, niin myös niiden perusteisiin sitten yleisellä tasolla. Mutta se on ehkä semmoisia isoja nosteita. Kiitos. Haluatteko Eira ja Tommi vielä täydentää tässä kohtaa tätä RYL-osuutta? Mä luulen, että tuli aika hyvin tuossa Saulille kerrottua tämä isot linjat siihen. Nyt täällä on kysymys chatissa, että tuleeko se koko Suomen tasoinen PIM-kirjasto vai vain yrityskohtainen kuin monessa EU-maassa? Saatteko kiinni nyt Tommi, Eira tai Sauli kysymyksestä, tai haluatko kysymyksen antaja vielä täsmentää, että puhutaanko nyt niin kuin teollisesta puurakentamisesta vai laajemminkin nyt? No, täällä Artur Virit Peabilta, moi. Moi. Minun mielestä mielenkiintoinen, ja olen pitkään toivonut tällaista, että saataisiin koko Suomen tasolla, koska itse olen just pääurakoitsijan puolelta, ja täällä niin kuin usein taistellaan, tiedetään, että joka projektissa käytetään samaa rakennetyyppiä, mutta se on eri nimellä, eri suunnittelutoimistossa on eri nimellä, lopputulos siltikin on niin kuin sama. Muistan, X vuotta sitten RT:llä oli todella hyvä tällainen BIM rakennetyyppikirjasto, mikä on niin kuin ajettu alas, mutta ei se lähtenyt lentoon, vaikka mä toivoin silloin, se oli 2010 tai jossain siellä niin kuin päin. Nyt kun enemmän puhutaan todellisuudesta tästä digitalisaatiosta, niin kyllä mä näen, että ja näitä niin kuin vaatimuksia tulee lisää ja lisää, että kyllä niin kuin se pitäisi olla esimerkiksi vaikka jo puuteollisuus, siinä suhteessa mä näen vähän niin kuin myös myönteisempänä ja helpompana, kun tässä näissä RT-korteissa yrititte just niin kuin mainostaa tätä niin sanottua tehdastuotantoa, niin täällä on jo valmista niin kuin palikat tai elementit, mikä helpottaa niiden niin kuin valmiiden työkalujen tuottamista näille niin kuin suunnittelijoille. Mutta talopuolella me siltikin vielä oikein usein, vaikka on siellä elementit tai ontelolaatat, niiden kanssa me usein niin kuin taistellaan koko
koko tämän niin kuin elinkaaria ajan. Ja sitten myös sekin haaste on, että eri elementtitehtaat esimerkiksi vaikka laskuttaa meitä tai laskuttaa meitä eri tavalla tai tekee niin kuin laskennat eri tavalla, niin siinäkin on todellisuudessa niin kuin iso työ meille niin kuin pääurakoitsijoille hyötykäyttää sitä tietoa, mitä sieltä tulee. Olen joskus toivonut, että olisi samalla tavalla tullut Suomen tasoinen tällainen rakennetyyppikirjasto, jos joskus on kun se keskushallinto tai mikä vaan, koska sillä taholla olisi ennakkotietoa, mitä viranomaispuolelta muutoksia tulee äänieristykseen ja niin edelleen, niin olisi helpompi myös meillä omat työkalut tehdä valmiin kirjaston ympärillä jo. Ai sillä tavalla, että joka projektissa vaikka lopputuloksena toimii samalla tavalla, mutta joka projektissa mä aloitin aina niin kuin nollasta. En tiedä, puhuinko liian sekavasti, mutta ideana, että jos saisi sellaisen niin kuin valmiita niin kuin työkaluja ennakkoon, ja nyt kun puhutaan digitalisaatiosta, niin minun mielipiteeni tässä niin kuin pitkässä niin kuin työurassa, mitä olen niin kuin tietomallintamisen puolella ollut, niin digitalisaatio valitettavasti on sellainen, onko se 1 tai 0. Se ei saa olla 1,1 eikä 1,5, koska se on sellainen, että jos on 1,1 tai 1,5, niin silloin siihen täytyy tehdä paljon vaikeampi kaava, ja mitä vaikeampi kaava, sitä enemmän virheiden mahdollisuuksia. Että tässä vähän niin kuin, mutta tämä puuteollisuuden puolella, kun tämä on lähdössä just täältä niin sanottuna teollisuuden puolelta, niin tässä voisi olla myös hyvää niin kuin mahdollisuutta tehdä sellaiset valmiit työkalut, mikä helpottaisi myös sitä niin kuin urakoitsijaa. Kiitos ja muuta. Kiitos, ja me voitaisiin ottaa, täällä on yksi käsi ylhäällä, niin otetaan vielä Janne Simoliinilta tähän kohtaan kysymys tai huomio, ja sitten mä päästän Sauli, Eire ja Tommi teidät kommentoimaan. Ole hyvä, Janne. Kuuluuko ääni? Kuuluu. Joo, ihan lyhyesti laitoinkin chattiboksiin hiukan, että on ollut näkemässä tätä puurakentamista Stora Ensolla ja hiukan kohteita, missä tätä näki. Ja harmittaa, koska löytyy intohimo siihen, että miksei tätä laajenneta läpi Suomen. Ulkomailta on tehty jotenkin tämä skaalattu tämä toiminta. Siellä on sellaista toimintaa, että tehdään niin kuin tehtaalla tilaelementit valmiiksi, vaikka ei ole tietoa, mihin ne tilaelementit asennetaan. Ja tässä on joku juttu, miten ne on sen tehnyt. Siellä on varmasti ollut koko konsortio samassa pöydässä ja miettinyt kaavoittajasta ja valtiosta tuettu niin kuin tätä puurakentamista. Ja kaikki on saatu jotenkin niin kuin pelaamaan yhteen, mutta sieltä olisi paljon opittavaa varmaan Suomessa. Ja mä uskon täysin Artur Viritin tähän ajatukseen, että meillä olisi joku BIM-kirjasto, jonka kautta kaikki suunnittelijat saisivat tämän tiedon niin kuin siellä jo alkulähteellä, että tässä on niin kuin, tästä kannattaa lähteä suunnittelemaan. Ja nyt meillä on ArchiCADit ja Revitit ja nämä suunnitteluohjelmat, missä suunnitellaan niin kuin ihan näitä talopuolen hankkeita, en siis tarkoita tehdashankkeita, mutta talopuolen hankkeita. Niin ajatus, että se kirjasto voisi olla siellä Problit tai joku muu olemassa oleva kirjasto, jossa on jaettu tuotteita, mutta että sieltä tulisi niin kuin objekti meille rakentajille. Itse toimin YIT-hankekehityksestä Lounais-Suomessa ja olisi siitti näyttää johonkin hankkeeseen, että hei, tässä olisi tilaelementtivaihtoehdon ehto. Mutta kiitos, tämmöinen ajatus. Kiitos Janne, hyvää molemmille kiitokset näistä näkemyksistä ja näkökulmista. Ja nyt Sauli, Eira ja Tommi, miten kommentoisitte näitä puheenvuoroja? Mulla on myös sit vielä jatkokysymys. Mutta olkaapa hyvät. Jos mä aloitan tästä nopeasti, niin siis ehdottomasti se tavoitetaso pitää olla se niin kuin helposti saavutettava avoin tieto. Vähän komppaan tuohon niin kuin Jaanan pohjustukseen, että tuotteet ja tuotantotavat muuttuu aika nopeasti tällä hetkellä. Se tavallaan omistajuus ja päivitettävyys pitää olla niin kuin ratkaistavissa.
edellisessä spessissä kävi vähän sillä tavalla, että se vanhentui aika nopeasti ja sitten sitä ei käytetty sen alun jälkeen hirveän paljon. Ja se on niin semmoinen asia, mikä pitää saada taklattua. Ja tämä on nyt henkilökohtainen näkemys, mutta itse uskon aika paljon tiettyyn osavalmistukseen, että jos meillä on vaikka naivi esimerkki, mutta välipohja, että se tyyppiratkaisu välipohjassa olisi tehty niin, että se on aina yhdeltä puolelta tasopöydässä rakennettavissa, että sen tekeminen ei vaadi kääntöä, mikä tuplaa tuotantoa ja näin poispäin, mutta se, että mitä palkkia, mikä KK-välisillä palkilla on, mitkä ne tuotteet siinä on, niin se voisi olla sitten sitä toimijakohtaista, ja käyttääkö joku käsiporakone tai joku naularobottia tai muuta, niin se taas olisi sitä niin kuin tuottajan niin kuin omaa. Että ne tyyppiratkaisut, mitä käytetään, niin tämmöisellä tarkkuudella olisi tehty. Ja sitten siellä voi niin kuin hankekehityksen alkuun voisi olla näitä niin kuin vaikka tuottavuusloikkahankkeessa tai muissa kehityshankkeissa tuotettuja niin kuin rakenneratkaisuja, millä hankekehitysvaiheen saataisiin oikeat tai lähes oikeat rakennepaksuudet, jotta päästään oikeisiin tehokkuuksiin ja pinta-aloihin jo siinä hankekehityksen alkuvaiheessa. Mutta jotenkin se tavallaan niin kuin vuorovaikutteisuus ja tavallaan niin kuin yhteistoiminta siinä, niin että se jatkuva kehitys, että jatkuva päivitettävyys saadaan sidottua siihen, että se toimii vähän tälleen niin kuin alustamaisesti, mitä nyt paljon niin kuin viljellään kaikilla teollisuuden aloilla. Ja sitten tämä niin kuin Eurooppa-tason niin kuin standardityön sitominen tähän, että me ei tehdä kansallisia ratkaisuja, mitä ei voida sitten hyödyntää muualla. Että tämä niin kuin sen yhteistyö siihen liittyvät niin kuin rajapinta-asiat niin kuin kokonaisuutena ihan tuolta niin kuin EN ja iso standardipuolelta, niin on otettu tähän niin kuin vielä huomioon, että iso palikka, ja nyt ensin vaiheessa tehdään se nimikkeistä ohje, että edes nimettäisiin samalla tavalla asioita, että niitä voitaisiin käyttää ristiin. Että vähän tämmöisiä baby steppejä tehdään, mutta ehdottomasti kannatettava idea. Haluatteko Eira ja Tommi vielä täydentää, vai minulla on Saulille sitten yksi kysymys tuosta tietomallintamiseen liittyen? Joo, siis itse en ihan nyt näin syvällä ole tässä asian ytimessä niin kuin tietotaidollisesti, mutta juuri sen takia niin äärimmäisen tärkeitä kommentteja ja huomioita meille niin kuin rakennustiedolle päin, että mitä haluttaisiin viedä eteenpäin tätä asiaa. Niin. Ja saa tulla, tai niin kuin lähettää lisääkin näitä kysymyksiä mielellään kyllä tämän, jos herää myöhemmin vielä ajatuksia. Niin. Nyt mennään vaan eteenpäin. Sauli, sulta kysästä, kun tässä on puhuttu nyt tästä PIMistä. Ja meillähän on rakennustietosäätiön omistuksessa tämmöinen rakennustietomalli Oy, joka nimenomaisesti huolehtii Suomessa Building Smart, eli tietomallin vakioimisen niin kuin yhteistyöstä. Ja on osa tätä kansainvälistä tietomallintamisen Building Smart-verkostoa. Nyt sitten niin kuin kun me puhutaan, nyt parasta aikaahan on menossa siellä niin kuin tietomallintamisen YTV-ohjeen, niin kuin olet varmaan, Sauli, seurannutkin sitä, niin linkitytteks te nyt sit siihen vai teettekö te puhtaasti niin kuin teillä tavallaan niin kuin järjestön sisällä vai nyt osana sitä kansallista ja kansainvälistä tietomallintamisen niin kuin vakiointia tätä tietomallintamisen niin kuin puolta teollisen puurakentamisen osalta? Joo, siis tämä kyseinen hanke on meidän jäsenistön ja meidän hanke, mitä tehdään, mutta toki siellä niin kuin tausta, että mitään ei olla keksimässä uudestaan, että linkit niin kuin sillä tavalla totta kai niin kuin ollaan niin kuin olemassa oleviin standardeihin ja olemassa oleviin käytäntöihin liitytään. Tämä on enemmän niin kuin alan sisäistä ohjeistusta ja tosiaan tarkoitus on julkaista ensi kesälomien jälkeen tämä nimeämisohje ja nyt kevään aikana haetaan sitten hankkeen jatkoa siihen tietomalliohjeistukseen liittyen. Se sitoutuu sitten niin paljon Building niin kuin Smart-toimintaan ja tähän, että siinä on jo niin kuin tietyllä tavalla pakko tulla samaan pöytään. No niin, hyvä. Että on niin kuin ehdottomasti näin. Tosi hyvä, kun mä ajattelin, että varmasti on niin kuin järkevää niin kuin nimenomaisesti tehdä sitä yhteisesti. Sen verran vielä, että tähän teolliseen puurakentamiseen tuli itsekin joskus pari vuotta sitten, ennen kuin meillä tätä tilaajaohjetta lähdettiin tekemään. Se itse asiassa nousi esille semmoisessa haastattelututkimuksessa tämän tilaajaohjeen tarve, joka nyt on sitten tuotettu, laadittu ja julkaistu, niin haastattelin silloin varmaan 30 niin kuin alan rakennushankkeen eri osapuolta ja teollisen puurakentamisen haasteista ja pullonkauloista. Ja me haettiin siinä sitä, että niin kuin, mitä ala toivoo, että me niin kuin rakennustietona
tekisimme nyt niin kuin näiden asioiden eteen. Ja itse asiassa chattiinkin se kysymys nousi myös tuolla avoimista kysymyksistä etukäteen. Mä laitoin kysymyksen jossain kohtaa, että antakaa ilman muuta ajatuksia ja näkemyksiä, että missä toivotte, että niin kun Rakennustieto Oy:llä olisi niin kun tietopalveluiden osalta niin kun mahdollisuus auttaa tässä teollisen puurakentamisen eteenpäin viemisessä. Ylipäätänsäkin me tehdään niin kun materiaali riippumattomasti, pyrimme edistämään teollista puurakentamista. Ja siihen liittyen meillä on paljon monia muitakin asioita. Tuossa tuli tuo rakennekirjasto ja niin kuin materiaalituoteasia esille, niin nyt on pakko sanoa, että me on siellä digitaalisen vakioidun tuotetiedon puolella. Se on yksi keskeinen osa meidän liiketoimintaa tänä päivänä, tehty huimia harppauksia. Ja tullaan nyt ihan keväälläkin ulos ihan uudenlaisten niin kuin tuotetiedon, niin kuin, meidän tuotetieto ottaa ihan uusia askeleita, sinne tulee todella hyvä niin kuin tuotehaku ja tuotteiden vertailumahdollisuus teknisten ominaisuuksien perusteella pystyt katsoa, että miten ne eri markkinoilla olevat tuotteet, mitkä on niiden tekniset ominaisuudet, mitkä on samoja, mitkä eroavat. Toki se on riippuvainen siitä, että kuinka laajasti tuotevalmistajat tuo sinne omat tietonsa, mutta me kannustetaan nyt kaikkia tuotevalmistajia tuomaan sinne meidän kansalliseen tuotetietokantaan tuotetietoa. Se tulee olemaan vakioidussa digitaalisessa muodossa, jolloin se niin kuin esimerkiksi tuotteiden vertailtavuus mahdollistuu, mutta se ei ole ainut hyöty, eli sehän virtaa myös työmaalle siihen tuoteloppudokumentaatioon, kemikaaliluetteloiden hallintaan. Se tulee auttaa niin kuin tilaus- täsmätoimitus logistiikan suunnittelussa, toimitusketjujen hallinnassa, kun se tuotetieto saadaan digitaaliseen muotoon. Ja silloin siihen on aina mahdollista liittää myös monenlaista muuta dokumentteja, vaikka niitä BIM-objekteja niin kuin sieltä tuotevalmistajilta varmaankin tulevaisuudessa. Että kannatan seuraa, me tullaan keväällä ulos myös uusilla tuotetiedon asioilla, mitä sieltä kehitysputkesta saadaan alalle, niin seuraa myös sen puolen kehitystä ja tarttuu niihin mahdollisuuksiin, koska niin kuin se digitaalinen vakioitu tuotetieto on ihan niin keskeinen juttu siinä, että me saadaan tämä ala niin kuin menemään teolliseksi rakentamiseksi. Mutta nyt pidemmittä puheitta. Nyt me siirrytään sinne Tommin puheenvuoroon siitä tietoiskusta ja sen verran vielä, että se muuten se haastattelututkimus, jota tehtiin silloin muutama vuosi sitten yhteistyössä, siinä oli tuo säätiön puolelta Markku Hedman, niin sehän oli ympäristöministeriön rahoittama ja se on julkinen. Niin me voitaisiin itse asiassa sitten, kun lähetetään tallennen linkki, niin laittaa myös jakoon tavallaan niistä haastatteluista koostetut asiat ja yhteenvetoja, ja se toki niin kuin voi olla, asiat menee niin paljon eteenpäin, että joku ei ole enää update, ja tietyt pullonkaulat ja haasteet on saatu ratkaistua, mutta jaamme mielellämme kaikille sen, mitä saatiin silloin yhteenvedettyä ja koostettua tämän hetken pullonkauloista, ja pyydän, että vastaatte myös chattiin omia näkemyksiä tältä osin, että missä toivoisitte, että me rakennustietona voitaisiin nyt auttaa tässä niin kuin tematiikassa. Mutta nyt ole hyvä Tommi. Otappa sä näyttö ja panamme muut kamerat kiinni ja mikit kiinni, niin saa pääset oman esitykseen ja sitten meillä on vielä vähän varattu aikaa keskustelun loppupäästäkin. Esitys näkyy hyvin ja ole hyvä. No niin, kiitoksia. Kiitoksia Jaana ja oikein hyvää huomenta kaikille tässä kohtaa vielä. Olen Pihlaamikin Tommi, toimin tiimipäällikkönä Rakennustieto Oy:ssä ja tässä seuraavaksi 10 minuutin tietoiskussa tarkoitus käydä nopeasti läpi meidän uusia tulevia RT-ohjekortteja ja lopuksi lyhyesti katsoa vielä tietoväylästä, miten sieltä löytää etsimänsä tiedon ja esitellä sitten myös säännöskorttien uutta aihealuettaan tehtyä jakoa. Pidemmittä puhetta aloitetaan siis meidän uusista tänä vuonna julkaistusta RT-ohjekorteista. Aiemmassa esityksessä esiteltiinkin jo laajasti tätä puukerrostalohankkeen erityispiirteitä käsittelevää korttia, mutta sen lisäksi meillä on julkaistu tänä vuonna myös monia muita RT-kortteja, joista ensimmäisenä tässä maaliskuussa julkaistu esteettömyyskoordinaattorin tehtäväluettelo. Kortissa kuvataan esteettömyyskoordinointiin kuuluvat tehtävät ja tarkastettavat asiat talonrakennushankkeissa, ja kortti on tarkoitettu tilaajille, hankkeeseen ryhtyville sekä tietysti myös itse esteettömyyskoordinaattoreille. Seuraavaksi lyhyesti tammikuussa julkaistuista rakennusten kosteus- ja mikrobivaurioita käsittelevistä korteista.
nimensä mukaisesti kortit käsittelevät kosteus- ja mikrobivaurioita, ja tämä yleistä niminen kortti pyrkii tarjoamaan kaikille rakennushankkeen ja kiinteistöalan toimijoille perustietoa asiasta käsitteiden, taustatekijöiden ja syntymekanismien ymmärtämiseksi. Korjausrakentaminen nimellä oleva kortti pyrkii taas keskittymään nimenomaan kosteus- ja mikrobivaurien korjaamiseen korjaushankkeen näkökulmasta, hankkeen vaiheisiin sekä eri osapuoliin ja heidän tehtäviinsä. Seuraavaksi esillä muutamia muita tänä vuonna julkaistuja päivitettyjä ohjeita. Kaiteet ja käsijohteet korttiin toteutettiin helmikuussa pieniä päivityksiä, joilla pääasiassa selkeytettiin muutamia kaavioita ja kuvia ymmärrettävyyden parantamiseksi ja samalla varmistettiin kortin ajantasaisuus nykyisen käyttöturvallisuusasetuksen kanssa. Rakennesuunnittelijan työturvallisuustehtävät kortin päivitys julkaistiin taas helmikuussa ja päivityksessä on pyritty täydentämään aiempaa vuonna 2010 julkaistuun korttiin viimeisimmät maankäyttörakennuslain päivityksissä asetetut keskeiset uudet vaatimukset rakennushankkeen työturvallisuuden suunnittelussa. Ja tässä kohtaa voitaisiin ottaa sitten katsaus tulevaan, eli mitä meillä on nyt työn alla ja mitä julkaisuja odotettavissa meiltä tulevaisuudessa. Järjestyksessä ensimmäisenä on toimiva talo, asuinkerrostalokohteet niminen uusi ohjekortti, jonka tarkoituksena on pyrkiä ohjeistamaan asuinkerrostalokohteiden tilallistoiminnallisen laadun määrittelyä ja arviointia. Kyseisen ohjeen tekeminen on meillä jo hyvin vauhdissa ja julkaisuajankohtakin alustavasti lähestyy kevään kesän aikana. Toinen täysin uusi työn alla oleva ohje meillä on liikuntapaikkojen katsomuita ja niiden suunnittelua ja mitoitusta käsittelevä ohjekortti, joka ohjeistaa rakennuttajia suunnittelijoita toimivien esteettömien turvallisten katsomuiden toteuttamiseksi. Kyseinen ohje on meille myös jo viimeistelyä vaille valmis ja julkaisu ajoittuu todennäköisesti lähikuukausille jo. Seuraavaksi voisin mainita meillä työn alla olleesta isosta Build to Suit -vuokramalliprojektissa, jossa on tarkoitus toteuttaa Build to Suit -vuokramalliin liittyviä ohjeita ja asiakirjoja. Kyseessä on siis malli, jossa julkinen tai yksityinen toimija tekee vuokralaisen roolissa rakennuttajan tai kiinteistösijoittajan eli tulevan vuokranantajan kanssa sopimuksen kohteen rakentamisesta tai peruskorjaamisesta pitkäaikaista vuokraamista varten. Lopputuotteena tästä meidän projektista meille rakentuu näillä näkymin kaksi ohjekorttia, jotka kertovat yleiskuvauksen vuokramallista sekä lisäksi kaksi vuokramallin sopimusasiakirjaa. Uutena, mutta nyt jo työn alla olevana projektina meillä on myös aloitettu rakennustyön tarkkailijan tehtävää käsittelevän ohjeen tekeminen. Ohjeella pyritään yhtenäistämään rakennustyön tarkkailijan roolia ja käytäntöjä rakennushankkeessa. Ja äsken mainittujen uusien korttien lisäksi me tehdään totta kai jatkuvasti päivitystä meidän vanhoihin ohjeisiin. Ja meillä työn alla olevia päivitysprojekteja on esitetty sitten tässä kuvassa oikealla. Työn alla meillä on tällä hetkellä ainakin vuonna 2003 julkaistujen Terveen talon toteutuksen kriteereitä käsittelevien ohjeiden päivitys. Ja näissä ohjeissa esitetään siis ohjeita siihen, että miten sisäilmaluokituksessa määritettyjä laatutavoitteita voidaan käytännön rakentamisessa toteuttaa. Kyseinen päivitystyö meillä on jo hyvinkin pitkällä ja tavoitteena on vielä ennen kesää saada sitten tämä työ valmiiksi myös. Seuraava hyvässä vauhdissa meillä oleva käynnissä oleva projekti on asuntosuunnittelu porashuone kulkutilat nimisen 2009 julkaistun ohjekortin päivitys. Kyseisessä ohjeessa esitetään asuinrakennusten porashuoneiden sekä niihin liittyvien portaiden hissien käytävien suunnittelu- ja mitoitusohjeita. Työ on kokonaisuudessaan jo melko pitkällä ja todennäköisesti vielä ennen kesää ohje julkaistaan. Hieman eri aihepiiristä meillä on päivityksessä myös vuonna 2015 julkaistu asuinkiinteistöjen jätehuoltoniminen kortti, joka antaa ohjeita asuinkiinteistöltä syntyvien yhdyskuntajätteiden keräykseen ja suunnitteluun. Kyseinen kortti sisältää tärkeää tietoa kiinteistöomistajien isännöitsijöiden kannalta, mutta varmasti myös
kaikille asuinkiinteistöjen jätehuollon suunnittelun parissa työskenteleville. Tämä päivitystyö meillä on nyt alkuvuonna lähtenyt liikkeelle ja lausuntokierros todennäköisesti sitten tulossa vielä tämän tulevan kevään aikana. Myös listalla nämä loput esitetyt päivityksen alla olevat kortit keskittyvät jonkin verran kiinteistöjen omistamiseen ja ylläpidon näkökulmaan. Esimerkiksi tämä sähköajoneuvojen latauspisteet kiinteistössä kortti on meillä ollut nyt päivittymässä olennaisesti liittyvien sähköstandardien päivityksen myötä. Vuonna 2008 julkaistu kiinteistöjen tekniset käyttöjät ja kunnossapitojaksot ohjekorttia ollaan myös päivittämässä, samoin kuin vuonna 2020 julkaistua rakennusten digitaaliseen turvallisuuteen liittyvää tilaajan ohjetta. Ja lopuksi listan ulkopuolelta voin kertoa, että meiltä kysyttiin tässä ennen esitystä rakennusten pinta-alat ohjekortin päivittämisen tilannetta. Kyseinen rakennusten pinta-alat kortti liittyy siis huonealojen, huoneistoalojen ynnä muiden rakennusten pinta-alojen laskemiseen, mutta tällä hetkellä kyseinen kortti ei meillä vielä ole työn alla, koska ymmärtääkseni aihepiiriin liittyvää standardia ollaan nyt vasta päivittämässä ja meidän RT-kortti varmasti päivittyy tämän standardin päivityksen jälkeen. Mutta itselläni ei tässä kohtaa muita uusia päivitettäviä tai tulevia julkaisuja ole esittää teille, mutta voidaan ottaa nopea katsaus tänne meidän tietoväylään ja muistutan teitä tästä meidän hakutoiminnosta ja siitä, kuinka löydetään uusia ja ajantasaisia ja arkistoituja kortteja. Eli esimerkiksi, jos haetaan täältä meidän tietoväylästä porrashuoneen nimellä aiheeseen liittyviä julkaisuja, niin sieltä löytyy sitten säännöskortteja, ohjekortteja, tuotekortteja eri väreillä koodattuna. Ja jos halutaan hakea nimenomaan pelkkiä ohjekortteja, niin täältä vasemmalta tarkenna hakukentästä voidaan valita ohjekortit, ja näin se löytää pelkkiä ohjeita. Ja jos halutaan hakea nimenomaan sitten näitä meidän vanhempia arkistoitujen julkaisuja jo, niin täältä pystyy valita sitten, että hae vain arkistoidut kortit, jonka avulla sitten löydetään menneiden vuosikymmenien vanhempia julkaisuja. Uusi juttu nyt, minkä haluan teille lopuksi vielä näyttää, liittyy meidän säännöskorttien uuteen aihealuettaan tehtyyn jakoon. Perinteisesti meillä säännöskortit on ollut täällä meidän tietoväylässä jaoteltuna ministeriöittäin, mutta nyt on tehty uudistus, hieno uusi uudistus, minkä mukaan sitten säännöskortit löytyy täältä nykyään myös aihealueittaan, eli esimerkiksi ekosuunnitteluteeman alta löytyy aiheeseen liittyviä säännöskortteja sitten listattuna. Mutta itselläni ei tässä kohtaa muuta. Kiitoksia mielenkiinnosta ja kysymyksiä varmasti otetaan vastaan. Joo, nouseeko yleisön joukosta tässä kohtaa kysymyksiä Tommin esityksestä tai sitten ylipäätänsä tästä teollisen puurakentamisen saralta? On ollut ilmeisen tyhjentäviä esityksiä tässä kohtaa. Onko kuinka moni löytänä, jos saa kysyä, voi nostaa käden ylös sinne chatissa, niin mahdollisesti, tai kuinka moni käyttää meidän säännöskortteja tuolta meidän RT-kortiston kautta? Tulee käsiä ylös sieltä. Oletteko jo sattumalta löytäneet tuolta niin kuin tuon aihepiireittäin jaon? Vähän vähemmän nousee käsiä. Saara Repo, haluatko myös kommentoida jotakin tässä kohtaa? No ei ole kyllä mitään tähän sanottavaa sen kummemmin. Ihan hyvin on toiminut tämä haku tässä. Kiva. Entäs Sanna Okko, sulla on käsi ylhäällä. Haluatko kommentoida jotakin? Joo, viittasin vaan siihen, että käytössä on ja hyvin toimii. No niin, hyvä. Hieno juttu. Miten te näette? Itse asiassa voisin kysästä, joku sanoi tuossa ennen ysiä, kun esittäydyttiin, että tekee töitä myös Helsingin kaupungin ja teollisen puurakentamisen ja korkean rakentamisen parissa. Oletko vielä linjoilla, jonka kanssa tästä juteltiin?
Joo, kyllä täällä ollaan. Kerrotko vähän, se kiinnosti kovasti, että mitä teillä on siinä, kun puhutaan korkeasta rakentamisesta, niin missä kerros korkeuksissa ja määrissä mennään silloin? Mennään siinä, että kerroskorkeus on yli sen 3, eli me harjoittelemme aina sinne 4. kerrokseen asti. Minkälaisia haasteita tulee siirryttäessä 3 kerroksesta 4? Tämä on, oikeastaan täytyy sanoa, että tämä on vielä niin uusi asia, koska meillä tämä kampus on juuri rakentumassa ja tulee käyttöön 1.9. niin voisin vastata tähän vuoden päästä, että minkälaisia haasteita tämä on tuottanut. Ja ne, jotka ei ollut linjoilla, kun tästä keskusteltiin, niin kampus tarkoittaa stadin ammattia. Kampus tarkoittaa stadin ammattia, aikuisopistoja, kyllä. Joo. Ja teillä on, se rakennetaan siis teollisen puurakentamisen tekniikalla. Joo, sillä tavoin. Ja tässä on tullut esille tämä hybridirakentaminen, niin kuin jos puurakentamista nyt miettii, niin sehän tehdään useastikin hybridirakentamisen. Ja tarkoitus on tehdä myöskin toteuttaa se meillä vähän samalla tavalla. Eli me kokoamme ja me puramme ja käytämme kaikki elementtirakenteet vielä uudestaan. Meillä on tämmöinen niin sanottu kiertotalous myöskin tässä mukana. Mutta tämä, mitä nyt on, jos saan kommentoida lyhyesti, mitä nyt on tullut esitystä, niin oikein erittäin hyvä. Me käytämme aika paljon teidän aineistoa tuossa opetuksessa myöskin. Tämä on oikein loistava. Kiva. Todella kiva kuulla. Me voitaisiin nyt mennä sillain, että mennäänkin sitten päätökseen, jos ei tuossa nyt nouse tässä kohtaa enemmän kysymyksiä. Näkyykö Eira, tai onko Sanna Okola vielä käsi ylhäällä? Haluatko kysyä jotakin ennen kuin mennään lopetukseen? Ei, se on vaan jäänyt päälle. No niin, eli Eira voisin kysästä, että näkyyhän mun ohjelmakalvo nyt. Hyvin näkyy. Hyvä. Niin muutama ehkä semmoinen tärppi niin kuin meidän tuoreista kirjoista ja ammattikirjoista ja sitten myös tulevista tapahtumista ennen sitten ihan lopetusta, niin juuri viime viikolla Helsingin kaupungin rakentamisen ruusupalkinnon sai tämä asuntoarkkitehtuurin käsikirja. Se on tuore kirja, julkaistiin viime vuonna ja löytyy meidän kirjaverkkokaupasta, meidän verkkosivujen kautta. Me on tuotu myös nyt tuohon meidän YSE-kirjasarjaan jatkoa, eli kysymyksiä YSEstä 2, jota on nyt sitten kehuttu tosi käytännönläheiseksi kirjaksi. Eli kaikki, jotka on niin kuin YSE-sopimusten parissa, niin löytyy nyt sitten ihan tuore ammattikirja joko niin kuin painettussa paperisessa formaatissa, mutta siitä on tehty myös tämmöinen digikirja, joka itse asiassa on käytettävyydeltään huomattavasti kätevämpi kuin sit se paperinen kirja ja tulee myös päivittyä jatkossa. Eli tähän kysymyksiä YSE 2:nkin käsikirjoittaja tuo tuoreimpia oikeustapauksia, niin sinne digikirjaan ne päivittyy, jos siihen on ne lukuoikeudet, niin sitten jatkossa automaattisesti vuosittain se uusi sisältö ilman, että tarvitsee hankkia se painettu kirja. Ja jos mietityttää, millainen se digikirja on sitten niin kuin käytettävyydeltä, niin siitä meillä oli yksi aamukahvi-webinaari. Mä evästän tuossa lopuksi myös löytää sen ja voidaan toki laittaa, kun laitetaan tallennelinkki, niin vielä linkki sitten sen webinaarin tallenteeseenkin. Meillä on myös RTS-ympäristöluokitus, eli kansallinen ympäristöluokitus ja siihen liittyvä työkalu, jolla pystytään ohjaamaan hanketta kestävästi ja hankkeen niin kuin ympäristösuorituskykyä. Se, jos se on valittu hankkeeseen hanketta ohjaamaan, niin se vaikuttaa myös tuohon arkkitehdin rakenne- ja talotekniikkasuunnittelijan työhön ja mitä näiden keskeisten suunnittelualojen suunnittelijoiden tulee tietää sen RTS-ympäristöluokituksen kriteeristöstä, niin siitä on itse asiassa tulossa puolen päivän koulutus tuossa 19.4. Sinne pääsee ilmoittautumaan meidän verkkosivujen kautta. Ja sitten meillä tulee niin kuin tuohon, tämä on tullut jo, tuohon RT-kustannuslaskennan työkaluun ihan kokonaan uusi tämmöinen osa, jolla pystytään laskemaan hankkeen, ja itse asiassa tässä vaiheessa siellä on asuinkerrostalohanke se mahdollinen kohde, jossa niin kun vielä ei ole toteutuskuvia ja tarkkoja suunnitelmia rakenteista ja detaljeista, niin ihan niin kun tietyllä niin kun pinta-alamäärä ja asuntojakauma tiedoilla pystyy laskemaan niin kun semmoisen niin kun tietyn arvion siitä
tulevan asuinkerrostalohankkeen niin kuin kokonaiskustannuksista ja myös vertailee tiettyjen ratkaisujen vaikutusta siihen sitten niin kuin kokonaiskustannuksiin. Ja siitä meillä on ihan maksuton online-tapahtuma 27.4. tulossa. Sitten aamukahvisarja jatkuu. Meillä on tulossa viikon päästä ennakkoesittelyssä RTS-ympäristöluokituksen kriteeristö, joka lähtee lausunnolle nyt käytössä oleviin rakennuksiin, eli olemassa oleviin rakennuksiin. Tuo meidän nykyinen RTS-ympäristöluokituksen kriteeristö on ollut uusille hankkeille tai semmoisille perusparantamisen hankkeille, missä merkittävästi parannetaan myös energiatehokkuutta. Mutta nyt sitten, niin kuin jos haluaa ottaa siihen kiinteistön ylläpitoon niin kuin ohjaustyökalun, niin sellaisen tarjoaa tämä RTS-ympäristöluokituksen käytössä olevien rakennusten kriteeristö ja siihen liittyvä työkalu. Myöskin tullaan keskustelemaan 14.4. siitä, että miten julkisilla hankinnoilla tuetaan kestävää rakennettua ympäristöä, miten ne ympäristösuorituskyvyn tavoitteet voidaan viedä sinne julkisiin hankintakriteereihin. Ja myös M1:stä tulee sitten seuraa vielä niin kuin sarjassa julkaistu ohjelma. Ja tosiaan, jos on kiinnostunut siitä YSE digikirjasta ja miten se toimii, niin ihan tuolta 27.1. aamukahvi-webinaaritallenne tuolta meidän verkkosivujen kautta webinaaritallenteista, niin voi kurkata sitä kautta. Sieltä löytyy myös meidän muut aamukahvi-webinaaritallenteet, jonne sitten ensi viikon alkupuolella tämänkin perjantain aamupunssi on tulossa. Olette kaikki saaneet myös linkin sähköpostiin palautekyselyymme. Antakaa risuja ruusia, miten onnistuttiin tällä kertaa tässä meidän aamupunssilla. Vastasiko se teidän toiveita, tarpeita, tietotarpeita ja mistä saa antaa myös toiveita siitä, että mistä toivotte meidän jatkossa järjestävän tilaisuuksia ja tapahtumia. Eli kiitos, lämmin kiitos, oikein hyvää perjantaipäivää ja tulevaa viikonloppua omasta puolestani. Kiitokset. Hei hei. Kiitos. Kiitoksia. Hei hei. Kiitoksia. Kiitoksia.